Moitupe. Tänään me näytetään miten, ja no en mä tiedä mitä, vaan jotain tehdään tänään. Mitään random pelailua. Tässä on mun veljen maa, Eko ja Jaatsin maa. Täällä on Pinball-feedia. Tän nimi on aika rare. Mä tein sillä 3D tavalla. Ja mä en pystynyt kirjoittamaan nopeasti pihalla. Tai no olin. Niin. Täällä on mun Turtlepodissa on mun varmat Turtlepodus. Podus. Turtlepodus. Täällä on mun varmat. Ja 5 Dragon Gate-video. Niin. Mä tiedän mitä muut tekis tässä videossa. Nyt. Jotain pelailua. Tässä vaan. Todennäköisesti mä tiedän monta puut. Täällä oli jotain 50 puut ja sitten tää on ehkä 200 meitä. En saa. Niin. Tää on varmaan joku farmailua video. Sitten. Niin farmaamisella rikastuu jo kiljaarammalla maata. Ja silleen. Oikein. Mulla on nuhaka sitten. Ekana. Yksi. Hakkaamaa. Ei oo järkeä kirjoittaa. Mä puhun. Niin. Niitä 2 on, että myymään. 3 on sitten ostaa farmattavia. Ja sitten jos saat matoja sieltä maasta, niin myy ne madot 2 per VL. Jos oot erittäin kiltti, niin 3 per VL. Niin se on. Mäkin oon läpässyt 20 levon. Niin et voin tehdä BCtä. Mä oon pelannut aika paljon tuolla. Näkyy. Nyt tulee 10 pinball-seediä. En oo. Ei tullut, eikä tuli. Kai tuo gemi ois lakannut tossa. Sillä lailla. Kun mä tarvit pertsiä, niin tulistais. Niin sillä lailla. Se ois moro.